Me Modeolla halutaan tehdä yhteistyötä suunnittelutoimistojen kanssa niin, että kun heillä tulee se tarve, niin he kokee, että he voi nopeasti matalalla kynnyksellä ottaa meihin yhteyttä. Me jeesataan sen niiden materiaalien kanssa, sen hinnan kanssa ja sen löytyvän tuotteen kanssa. Se, miten suunnittelijalle löydetään oikeat tuotteet, niin tulee itse asiassa aika pitkälti sieltä suunnittelijalta jo itsessään. Heillä on yleensä aika tarkat speksit, mitä ne haluaa. Ja meidän rooli siinä on ehkä sitten auttaa hinnan kanssa, vakiomateriaaleja, just vaikka kokojen kanssa, jos heidän tarvitsee tietää vähän tarkempia speksejä tuotteista. Mielestäni modeolaiset osaa parhaiten ikään kuin sen ketteryyden, eli kun sulle tulee projekti, niin se asiakas saa meiltä ihan kaiken. Eli se asiakas saa meiltä puusepän kalusteet, irtokalusteet, verhot, tarvittaessa myös matot. Eli se kokonaisprojekti onnistuu meidän kautta. No ehkä se onnistumisen tunne meillä tulee siitä, että kun projekti on viety loppuun ja asiakkaat saa sen kiitoksen, niin se on se, mikä on niin kuin kaikkein palkitsevinta, koska asiakkaita varten tätä työtä tehdään. Mun nimi on Paula Thornberg, toimin Modeolla sisustusarkkitehtina ja mun työtehtävänä on pääasiassa toimia arkkitehtien ja suunnittelijoiden yhteyshenkilönä.